No mä hieman otan nyt näistä kiinni, mitä on tämän päivän aikana kuultu. Ja sitten avaan hieman sitä, että minkä takia Superilla on niin poikkeava näkemys ollut monessa linjauksessa. Tuolla kun ollaan, otetaan kannanottoja tästä sotesta ja sitten kenties jotain, mitä siinä voitaisiin tehdä. Mä katson kelloa, mä pidän kyllä omasta aikataulusta kiinni ja mulle ei saa nyt yhtään kysymystä. Ne saa sitten loppupäivänä aikana esittää ne kysymykset. Ja jos mulla jää jotain tuosta nyt sanomatta, niin se ei ole nyt niin vaarallista. Jos tuntuu, että se sote on nyt niin kuin vähän niin kuin hieman epäselvä, niin älkää masentuko, niin se on kaikille. Se on valmistelijoillekin epäselvää ja poliitikoille. Ja sitten jos nyt tuntuu, että kaikki on ihan klaariin, niin odottakaa vaan, kun mä selitän vähän aikaa, niin ei ole sen jälkeen. Noista, mitä Sinikka Salo aamulla sanoi, hän luetteli niitä sote-uudistuksen tavoitteita, jotka ovat tuttuja jo aiemmin. Ne on erittäin hyvät. Ja uudistus tarvitaan ihan ehdottomasti, mutta onko ne tavoitteet saavutettavissa tällä mallilla? Se onkin sitten isompi kysymys. No sitten se sote-integraatio, eli perusterveydenhuolto, erikoissairaanhoito ja muu sosiaalihuolto. Sitä on puhuttu tässä vuosia, että ne pitää olla saumattomasti yhdessä ynnä muita. No, se on enemmän kuin vaikeaa tässä mallissa. Järjestämisvastuun puolella se integraatio kyllä on, onnistuu, että se maakunta vastaa kaikesta, mutta miten se sitten toimii käytännössä, niin se on ihan toinen juttu. No se digitalisaatio, siitä oli mainintaa ja sehän on ehdottoman välttämätöntä. Se tiedon on kuljettava ja se tieto on oltava sellaista, että sitä pystytään hyödyntämään. Mä muutamalla sanalla kerron kohta, miten tämä on onnistunut jossain toisessa maassa. No, saadaanko niitä miljardisäästöjä? No, nyt poliitikot on muuttaneet sitä linjausta vähän, että eihän tässä nyt oikeasti ole kyseessä säästöistä, vaan se 3 miljardia tarkoittaa sitä, että sillä hillitään tulevia kustannusten kasvuja. No, näinhän se itse asiassa on. Mutta jos 3 miljardia annetaan vähemmän palveluihin, niin se on monella tapaa voi ilmaista. Minusta se on kyllä säästökin se. No, sitten tuolla Sinikka Salo mainitsi, että palkkoja ei leikata. No, tämä onkin mielenkiintoinen juttu. No, julkisella puolella meillä täällä kohta kuullaan varmaan paremmin asiantuntijaa tästä kertoo. Ei varmaan julkisella puolella näin tulla tapahtumaankaan, mutta käytännössä kysehän on siitä, että tässä tulee tapahtumaan hyvin iso siirtymä toisiin työehtosopimuksiin. Eli me mennään, iso osa väestä tulee siirtymään yksityiselle sektorille paljon nykyistä suuremmassa mittakaavassa, mikäli hallituksen linjaukset menee läpi, ja siellä tulee uudet TESit. Ja sitten siinä onkin, meillä on täällä eturivi täynnä minua paljon parempia TES-asiantuntijoita, he kommentoivat tämän päivän aikana varmasti enemmän näitä. Eli tulee tämä kuuluisa TES-soppailu. No, sitten tämä yhtiöittäminen. Tästä on nyt jo kuultu paljon siitä. Tosiaan EU ei edellytä yhtiöittämistä. Yhtiöittäminen on hallituksen tahto, niin kuin äskenkin kuultiin. Valinnanvapaudesta tuon tuossa muutaman esimerkin, varoittavan esimerkin, jonka olen kertonut tuolla kyllä ministereillekin ja virkamiehille, kun ollaan tavattu, että minkälaista tämä valinnanvapaus on ihan oikeasti ja mihin se on muualla mennyt. Ja sitten tästä ennaltaehkäisystä Sinikka Salo sanoi, että tämä, kun hän puhuu tästä rajapinnasta, kunta, maakunta, se on hirmo tärkeä. Se ennaltaehkäisy, sitä Super on tuonut joka paikassa esiin, että siellä mahdollisimman matalalla tasolla on otettava ne asiat haltuun ja ongelma kiinni. Mä itse aikanaan on paljonkin, olin ennen Superia kuntapuolella, niin tänne ennaltaehkäisy ja sen matalan kustannustason ja sen matalan kynnyksen puolesta taistelin ja pyrin toimimaan, että siellä mahdollisimman hyvin hoidettaisiin nämä jutut, ettei tulisi niitä kalliita korjaavia toimenpiteitä. Ja tätä samaa Super on koko ajan viestittänyt. Ei ole mitään järkeä, että siellä otetaan se matala, halvalla toteutettava
toimintamalli joudutaan leikkaamaan pois, kun siihen ei ole rahaa. Se on monesti harkinnan varasta. Kerron esimerkin. Muutama viikko sitten, tai on tässä nyt vähän enemmänkin kuin muutama viikko, niin oli kuntamarkkinat täällä Helsingissä, ja mä kuntajohtajia tuolla jututin, ja mä kysyin heiltä tästä ennaltaehkäisystä, ja kuinka valmiita he ovat satsaamaan siihen ennaltaehkäisyyn. Mä nostin esimerkin. Otetaan esimerkki. Varhaiskasvatuksessa lapsi oireilee, hän tarvitsisi henkilökohtaista avustajaa. Siellä on kunnassa hirmu tiukasti rahatilanne, ja siellä kuntajohtaja sitten pähkäilee, että antaisiko tuohon henkilökohtaista avustajaa. Se homma hoituisi varmasti tuolla, mutta entäs jos mä en anna sitä, niin sehän menee sitten heikommaksi. Se menee kenties tuonne psykiatrisen hoidon puolelle, jees, mutta sittenhän se menee valtion vastuulle. Noin 10 kunnanjohtajan kanssa mä tätä juttelin siinä, ja kaikki oli valmiita siihen, että ei missään tapauksessa kunnan rahaa kannata käyttää. Antaa mennä valtiolle, vaikka kustannus on 10-kertainen. Ja tämän olen sanonut myös tuolla valmistelijoille, mutta valmistelijan ylätasolta on tullut vastaus mulle, että luotetaan kuntapäättäjien vastuuntuntoon. No, tämä on sitten iso juttu. Mutta tästä on kyse siinä ennaltaehkäisyssä ja siinä hyvinvointi- ja terveyden edistämisessä ja siinä yhteistyössä. No sitten tässä, kun puhuttiin äsken noista liikkeen luovutukset ja yksityisille vanhoina työntekijöinä siirtyvät henkilöt. Eli siinähän tämä, kun liikkeen luovutuksen periaatteesta puhutaan, niin se vanha tessihän säilyy silloin. Mutta entäs sitten, kun ei ollakaan enää julkisella puolella. Nyt me puhutaan koko ajan siitä henkilöstöturvasta sinne julkiseen puolelle, maakunnan palvelukseen, maakunnan vastuulle siirtyviin tehtäviin tai ylläpitämiin tehtäviin. Mutta entäs kun siirrytään sinne yksityiselle puolelle? Millainen on tämä liikkeenluovutuksen tilanne siinä? Ja sitten kun tässä on otettava myös se, että nyt kun meillä on tuttu tämä kuntaliitostilanteesta, tämä irtisanomissuoja, nythän ei tulossa mitään tällaisia. Irtisanomissuojaa ei tule. Ja ei se liikkeen luovutus sinne maakunnallekaan mikään automaattinen tae ole, että se työ riittää. Jos siellä maakunnalla ei sitten ihan oikeasti ole niitä tehtäviä, niin kuin täällä hyvin äsken nostettiin kysymys siitä, tuotannolliset taloudelliset perusteet tulee irtisanomisille ja lomautuksille myös siinä. No, nämä tukipalvelut, mistä äsken mainittiin, niin nehän vetää nyt sitten monen kunnan ihan täysin sekaisin. Siellä on nämä, erityisesti nämä pienemmät kunnat, siellä henkilöstöhallinto, taloushallinto ynnä muut palkanlaskennat. Ei sieltä ole välttämättä irrotettavissa väkeä sinne maakuntaan. No, jos tehtävistä kuitenkin iso osa lähtee ja sinne ne hommat pitää hoitaa, niin se tarkoittaa sille, että peruskunnalle tulee entistä kalliimmiksi niiden ylläpitäminen. Ja se tulee johtamaan myös nyt siihen, että kunnat joutuu miettimään, että mitä tehtäviä sitten järjestellään uudella tavalla. Noin kuukausi sitten tuli Gallupi, jossa Gallupiin vastanneista 1/3 kuntajohtajista ilmoitti, että 2019 jälkeen kuntiin tulee, siis niille kuntiin jääviin tehtäviin, niihin tulee irtisanomisia ja lomautuksia. Se on kuntajohtajien viesti. No, sitten tässä mainittiin, että palvelulaitoksiin tulisi jäämään suurin osa tästä henkilöstöstä. Tämä olisi tosi loistava juttu, jos näin olisikin. No, mitä se tarkoittaa? Sen aika näyttää. Mutta jos puhutaan, että noin 1/3, noin 30% kuitenkin siirtyisi nyt sinne valinnan vapauden piiriin oleviin tehtäviin, mitkä on siellä yhtiömuodossa tai yksityisten yritysten tai kolmannen sektorin toimijoiden tuottamina, niin sekin on tuossa sote-määrästä noin 70 000 henkilöstöä, ja suurin osa teistä nyt tässä salissa istuvista kuulutte siihen porukkaan. Superilaiset on isolla edustuksella siellä. Mut sitten muutama ajatus tuosta meidän erityisesti meidän eilisestä lausunnosta, mikä tässäkin nyt mainitaan.
me otettiin kantaa siihen, että useat hoitajat maksumiehiksi, kun tulot putoavat ja TES vaihtuu. Eli tämä on kyseessä tämä TES-shoppailu, ja mä luulen, että jos tästä haluatte kysellä tarkemmin sitten, niin iltapäivällä myöhemmin, niin Anne on spesialisti ja Pia täällä. Ne osaa kyllä kertoa teille, mitä tämä karmeimmillaan tarkoittaa. No sitten tämä väestön hyvinvointi- ja terveyserot kasvavat. Tästä seuraavassa diassa kerron, miten tämä tapahtuu Ruotsissa. Ja epäilen, että hyvin voimakas mahdollisuus on myös Suomessa käydä tähän samaan juttuun. Ja sitten kun tämä tuottajakenttä on pirstaleinen, niin tieto ei kulje. Ja siitä kans kohta oma esimerkki. No sitten tämä yhtiöittäminen. Tämä yhtiöittäminen vie demokraattisen päätöksenteon ulkopuolelle hyvin paljon asioita. Valvonta on hyvin vaikea ja hoitajien rahat siirtyvät yrittäjille ja iso oma osa niistä jopa ulkomaisille pääomasijoittajille. Ja ne nostaa ne sitten matalan verotuksen maissa itselleen osinkoina. Ja EU-kilpailusäännöt eivät tosiaan tätä edellytä yhtiöitä, mutta hallitus edellyttää. Tämä voitaisiin kiertää sillä, että mahdollisimman suuri osa pidettäisiin julkisessa palvelutuotannossa, mutta tämä on meidän hallituksen linjaus. Se ei ole juridinen edellytys, eikä EU edellytä sitä, mutta meidän hallituksen tahtotila edellyttää. Ja sitten tämä henkilöstön vähentäminen lisää työttömyyttä. Tämä on ihan väistämätön fakta. No tässä nyt sanottiin, että tai poliitikot sanoo, he ovat vain viestin tuojia, mitä te tänään täällä salissa kuuntelette. Poliitikot puhuu siitä, että työvoimasta kilpaillaan. No kuinka kova kilpailuvaltti on sitten, kun on plus 50 ikää ja otetaan siellä yhteyksiä työpaikkoihin. Voi olla aika vaikeaa. Tänä päivänä kilpaillaan puhelinmyyjistä. Työvoimahallinnon sivut ovat täynnä niitä paikkoja, mutta jostain syystä ne ei vedä. Ruotsin valtiontalouden tarkastusvirasto on tutkinut tätä Ruotsia, ja siellä tämä valinnanvapaus lisäsi erityisesti terveysasemien käyttöä kaupungeissa, mutta ei harva asutelujen alueilla. Ja kansalaiset pitää erittäin hyvänä sitä, että terveysasemille ei tarvitse jonottaa. Ja tämä on tosi hyvä tavoite myös Suomessa, ja mitä poliitikot on puhuneet. Mutta ei siihen tällaista mylläkkää tarvita, että noi perusterveydenhuollon jonot pystyttäisiin purkamaan. Tämä on aika rankka malli nyt, mitä on valittu. No, Ruotsissa nämä kansalaisten terveyserot ovat kasvaneet tämän valinnanvapauden myötä. Nyt, mikä mielenkiintoista on, siellä on Ruotsin hallituksen palkkaama selvitysmies antanut justiin tässä tämän kuun alussa lausuntoa, että potilaiden terveysalan yrityksiin tuomat verovarat eivät saa valoa yritysten omistajille. Ja tämä on aika kova linjaus. Toinen linjaus siellä on Ruotsissa, että kun siellä on terveydenhuolto maakuntien vastuulla. Ruotsissa on melkein kaksi kertaa se väkipohja, mikä Suomessa, ja siellä on 20 maakuntaa. Nyt siellä todetaan, että ei, tämä on aivan liian suuri tämä maakuntien määrä. Siellä kaavaillaan sitä pudotusta tuonne 5-6 maakuntaan. No, Suomessa halutaan 18. No, Islanti on sitten sellainen tuntemattomampi esimerkki, mutta siellä on tämä valinnanvapaus paljon pitemmällä kuin Suomessa. Ja nyt puhutaan pelkästään terveydenhuollosta, niin kuin pääsääntöisesti tuossa Ruotsin esimerkissä myös. Suomessa otetaan myös tämä SOH-puoli tänne, eli Suomessa on paljon suurempaa loikkaa ottamassa. No, Islanti on yksityistänyt tämän terveyspalvelut ja antanut sen valinnanvapauden hyvin pitkälle. Ja kansalaiset vastustaa pääasiassa tätä hommaa, mutta hallitus silti on tähän suuntaan vienyt. No, se on johtanut siihen, että, ja siellä on korostettu vapaata yrittäjyyttä. Oletteko kuullut tällaisen linjauksen Suomessa? Eri yrityksiä tarvitaan ja yrittäjyyttä pitää olla. Erikoislääkärit perusti omat firmat ja sen jälkeen sairaalat romahti. Siellä on kroonisesti sairaat tosi heikoilla
kantimilla tällä hetkellä. Järjestelmä on pirstoutunut ja tieto ei kulje. Ja terveyspalvelujen valvonta on menettänyt otteensa. Yksityiset toimijat ovat ottaneet ohjauksen itselleen. Ne tulkitsevat sääntöjä miten haluavat. Ja julkinen valta ei pysty tähän puuttumaan millään lailla. Ja sitten siellä on asiakkaiden omavastuuosuudet ovat kasvaneet ja järjestelmästä on tullut entistä kalliimpi yhteiskunnalle. Lääkkeiden käyttö on lisääntynyt 50% ja nyt yrittäjät ovat todenneet, että ei muuten ole hyviä nämä julkiset tilat. He haluavat omistaa nämä tilat, koska he saavat paremmat tuotot. Tämä on aika karua kertomaa. Siellä on Islannin yliopisto, tekee hyvää tutkimusta tästä ja siellä on lukuisia poliitikkoja, mikä Islannissa tietää, missä tämä on. Tarkemmin, jos haluatte katsoa, niin meidän nettisivuilla on tästä avoin kirje päättäjille. Siellä on lueteltu vähän tarkemmin tätä Islannin tilannetta. Ja sitten tuo meidän eilinen tiedotekin löytyy sieltä kokonaisuudessaan. Nyt mä katson kelloa. Mä lopetan tähän. Mulla olisi ollut seuraavana toi aurinkodia, mikä on täällä jo vilissyt niin monta kertaa, että se vaan nyt vilautetaan noin. Ja se meni siitä. Kiitoksia.